Normaalin markkinakatsauksen lisäksi Jukka esittelee meille tänään katsojien pyytämän Funda-keissin. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja meikäpoika taas jälleen kerran keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Silloin viime viikolla, kun saatiin niitä inflaatiolukuja Jenkeistä, niin silloinhan me saatiin sitä liikettä, mitä täällä odotettiinkin, että varmasti jonkinnäköistä liikettä saadaan. Saatiin aika isokin droppi. Mitä siellä oikeastaan loppujen lopuksi kävi sitten päivän ja viikon aikana? Tosiaankin markkina jollain tavalla pelästyi niitä inflaatiolukuja, vaikka Russell 2000 laski 5% silloin tiistai-päivänä ja kuitenkin 2 päivää myöhemmin oltiin taas 5% korkeammalla. Et mitä siinä oikein tapahtui, niin mennään katsomaan tuolta graafeilta. No niin, ja SP500 päivägraafit, ja tuossa tuo iso punainen kynttilä merkkaakin nyt sitä päivää, kun saatiin ne inflaatioluvut ja saatiin isoakin droppia indeksitasolla, ja aika lailla se tuossa niin kuin 5 tonnin päällä se käännös tuli, ja nyt totta kai kun indeksi on tullut takaisin siihen niille tietämille, missä oltiin jo ennen pikku pudotusta, niin onko tämä nyt se kohta, missä nähdään se oikeasti väliaikainen huippu, onko tämä punainen laatikkokin, minkä piirsit tonne, niin tämmöinen niin sanottu vaaravyöhyke, että tästä vedetään sitten shortiksi vai mistä on kyse? Joo, tosiaan aikaisemmissa jaksoissa sanoin, että haen tästä 5 tonnin päältä sitä shorttipaikkaa, ja viime viikon jaksossa sanoin, että kun maanantaina oltiin tehty tämä huippu, niin en tiedä, että onko tämä se absoluuttinen huippu vai mennäänkö sitä vielä hieman ylöspäin, ja taisin puhua 100 pisteestä, että jostain tästä se löytyisi se väliaikainen huippu, josta saataisiin se selkeämpi korjausliike markkinalla. No tosiaan näyttäisi nyt siltä, että se korjausliike jossain määrin lähti liikenteeseen silloin viime viikolla, eli saatiin tämä vahva droppi silloin tiistaina inflaatiolukujen jälkeen, ja minnekäs se meni yllättäen tänne 20 emalle, josta ollaan saatu aina nämä vahvat pomput. Ja yleensä, jos nyt ollaan muodostamassa jonkunlaista huippua tänne, niin se tapahtuu just sillä tavalla, että eikä se löytyy se tuki sieltä niiltä selviltä paikoilta, mistä sen kuuluukin löytyä, mutta kun markkina ei vaan jaksa mennä enää uusiin huippuihin, tai ainakaan lähteä tekemään selkeästi uusia huippuja, niin sen jälkeen, kun sitä hakataan, se tukee tarpeeksi pitkään, niin sen jälkeen se breikkaa alaspäin ja saadaan se hieman syvempi korjausliike. Eli vieläkään en usko, että nähdään mitään niin kuin supermerkittävää laskua tuolla markkinoilla, mutta jonkunlainen hengähdystauko vaan tarvitaan tähän vähän jo ylikuumentuneeseen tilanteeseen, että kuitenkin tämä nousu tuolta syksyn pohjilta on jatkunut ja kestänyt tuommoisen 23%, mikä on ei kestävää kehityskäyrää tai kulmakerrointa tuolla indeksien puolella. Eli tosiaan edelleenkin näkemys on se, että jonkunlainen korjausliike on tässä niin kuin menossa ja alkanut, ja uskoisin sen kestävän kuitenkin useita viikkoja. Ja siitä syystä olen tällä hetkellä shorttina suurin piirtein tuosta 50-30 tasoilta tuolla indeksin puolella. Eli tällä hetkellä ollaan profitin puolella siellä ja haetaan niin kuin yli 100 pisteen tradea alaspäin, joka tarkoittaisi myös sitten, että mentäisiin tänne viime tiistain pohjan alapuolelle. Ja näissä muissa jenkki-indekseissä graafit näyttää aika samanlaiselta, eli ylöspäin ollaan menty ja pomppu on saatu 20 emalta, ei kuitenkaan olla tehty uusia huippuja suhteessa siihen maanantaina tehtyyn huippuun. Ja se suurin droppi tosiaankin nähtiin täällä Russellin puolella, tuo oli tosiaankin 5% maksimissaan tuo pudotus tuolta huipulta tuonne pohjiin, missä käytiin tiistaina, suljettiin vähän yli 4% laskussa silloin. Mutta seuraavan 2 päivän aikana Russell pomppasi itse asiassa myös yli tuonne maanantain pohjaan, mutta ei kuitenkaan tuonne yli joulukuun huipun. Eli tämä Russell edelleenkin ikään kuin on selkeästi näistä indekseistä heikoin. Mutta tämäkin ikään kuin isossa kuvassa, kun katsotaan tätä koko nousua tuolta pohjilta, niin mennään tässä siivuttaan ja ennemminkin rakennetaan semmoista beissiä sille seuraavalle liikkeelle, joka sitten mahdollisesti tapahtuu tulevien kuukausien aikana, kunhan eka nähdään jonkunlaista korjausliikettä, sivuttaisliikettä tuolla markkinalla. Et se on niin kuin se mun näkemys tällä hetkellä näiden jenkki-indeksien tilanteesta. Eli seuraavat viikot ja kuukaudet saattaa olla tylsiäkin sijoittajan näkökulmasta.
No se on mahdollista, että nyt mennään hetken aikaa sivuttaen eikä nähdä niitä supervahvoja liikkeitä, mitä nyt ollaan nähty. Toki tämä keskiviikko voi vielä muuttaa kaiken ja katsotaan, että minkälainen tulos Nvidialta tulee. Eli tämä kurssirakettihan on tosiaankin edelleenkin jatkanut ylöspäin menemistä, ei enää ehkä viimeisen viikon aikana samassa kulmakertoimessa, eli ei olla tehty tuon viime viikon maanantain jälkeen enää uusia huippuja, toisin kuin osa noista puolijohteista, vaikka SMCI, jossa nähtiin tuon kurssirallin jatkuvan, kunnes perjantaina nähtiin tämmöinen iso punainen kynttilä. Mutta tosiaan tuo Nvidian tulos on vielä niin kuin tämän tuloskauden näkökulmasta ja koko markkinaliikkeiden näkökulmasta ja sen sentimentin näkökulmasta varmaan tärkeä. Eli jatkuuko tämä tekoälyhypetys vielä vai saadaanko jonkunlainen breikki siihenkin. Eli itse uskoisin, että tämä Nvidian liike alkaa olemaan myös niin ylimitoitettu jo, että vaaditaan tässäkin jonkunlaista breikkiä. Tuleeko se breikki sitä kautta, että me Nvidian hyvän tuloksen jälkeen saadaan vielä jonkunlainen gap up, eli avataan selkeästi korkeammalta seuraavana päivänä, ja sen jälkeen se lähtee laskemaan se osake, vai saadaanko jotain niin kuin negatiivista indikaatiota sieltä osarista. Itse luvut neloskvartaalilta varmasti on erittäin hyvät, mutta enemmän fokus keskittyykin siihen, että mitä Nvidia sanoo tulevaisuudesta ja minkälaista ohjeistusta annetaan tuleville kvartaaleille ja koko vuodelle, jos semmoista annetaan. Eli tämä voi nyt seuraavan viikon aikana selkeästi määritellä myös koko markkinan suuntaa ja sentimenttiä, että miten mennään, mutta oma oletus on, ja tämä on pelkästään oletus ja arvaus, niin joka tapauksessa Nvidian osake lähtee laskemaan joko suoraan sitä osarista, tai jos nähdään se gap up ylöspäin, niin se lähtee laskemaan siitä sen gap upin jälkeen alaspäin, eli sekin ikään kuin menisi yhteiseen kanssa, että jonkunlaista korjausta on luvassa sekä Nvidian osakkeeseen että koko markkinalle. No Jenkeissä noustaan koko ajan, mutta miten se Eurooppa? No Saksassakin noustaan koko ajan, voi sanoa näin, koska Saksassa tehtiin kuitenkin vielä perjantainakin kaikkien aikojen huippunoteraus huolimatta siitä, että miten Saksan taloudessa menee, niin Saksan pörssiindeksi kuitenkin jaksaa mennä ylöspäin. Täälläkin luvassa mahdollisesti sitten jonkunlaista korjausliikettä, jos jenkin lähtee semmoiseen korjausliikkeeseen. Ja Helsingissä tietysti korjausliike edelleenkin jatkuu koko ajan melkein täällä, että vuoden alusta ollaan selkeästi miinuksella, mutta nyt pieni korjaus saatiin vaihteen vuoksi myös ylöspäin. Eli muutamia hyviä tulosjulkistuksia ikään kuin tuohon tuloskauden päätteeksi näiltä large cap-yhtiöiltä. Eli nähtiin vahvempaa nousua tuolla Gooteen osakkeessa, Metson osakkeessa, Revenion osakkeessa. Noi kaikki nousi yli 10% suurin piirtein ja myös indekseissä pientä niin kuin helpotusta tämän vahvan laskun jälkeen, mitä Helsinki taas koki samaan aikaan, kun muut pörssit teki uusia kaikkia aikojen huippuja. Mutta sitten viime viikon inflaation luvut. Mitä se nyt oikein loppujen lopuksi sitten tuli ilmi, koska ensin reaktio oli se, että nämä onkin huonot luvut, oli negatiivinen yllätys, pörssi menee alas. Seuraavan 2 päivän aikana pörssi tuleekin ylös, sitten oikeastaan kurotaan umpeen se lasku, mikä tehtiin silloin tiistain aikana. Niin oliko se rivien välissä nyt sitten jotain, mitä markkina huomasikin vasta jälkikäteen vai mistä oikein on kyse? Joo, no ehkä ensinnäkin voisi kommentoida sen, että kun joissain jaksoissa puhuin siitä, että on mahdollista tai spekuloin sillä, että voisi tulla semmoinen yllätys alaspäin niissä inflaatioluvuissa tässä vuodenvaihteessa, koska ollaan oltu niin oudossa inflatorisessa ympäristössä, että ne normaalit kausitasoitukset ei välttämättä toimi ihan oikein. Ja semmoista yllätystä alaspäin ei ainakaan tullut, ja toi yllätys ylöspäin, kun odotettiin, että kuukausitason luku olisi ollut 0,2, saatiin 0,3, ei mitään superdramaattista. Ja vielä niin kuin, jos katsoo, että mistä se tuli taas se ylitys, niin se ylitys tuli siitä, että asumiskustannusinflaatio yllätti ylöspäin. Eli taas saatiin täysin niin kuin, voisi melkein sanoa, että keksittyjä lukuja, koska vuokrat eivät ole menneet ylöspäin Jenkeissä. Sen näkee markkinahinnoista, mutta siellä inflaatioraportissa ne jostain syystä meni ylöspäin ja yllätti siten, että se inflaatioluku olikin 0,3 eikä 0,2. Nyt jos me poistetaan se täysin vääristynyt vuokrainflaatio tuolta vuositason luvusta, niin se näyttää täältä, toi vuositason inflaatio. Se on 1,5% vuositasolla, eli alle Fedin tavoitteen. Ja siellä ollaan oltu periaatteessa nyt viime toukokuusta lähtien, kun tultiin tuohon 2% tasolle, yhdenkään kuukauden kohdalla sen jälkeen, kun tarkastellaan vuositason inflaatiota ilman niitä vuokrakuluja, ei olla oltu yli 2%. Eli kohta tulee vuosi täyteen sitä, että ollaan oltu tuossa alle 2%. Onko se niin, että osakemarkkinakin alkaa jo tavallaan huomaamaan sen, että se shelter-komponentti, mistä me ollaan täällä moneen kertaan puhuttu, niin sillä ei loppujen lopuksi ole oikeastaan vaikutusta sit siihen, tai se reaali inflaatio, mikä nyt jyllää, niin se on jotain aivan muuta kuin mitä se shelter näyttää.
Niin, no ehkä markkinan ja markkinatoimijoiden kannattaa keskittyä siihen, että miten ne hinnat oikeasti nousee, eikä katsoa vain inflaatioraporttia, joka kertoo jotain muuta kuin mitä oikeasti tapahtuu hinnoissa. Tuossa tosiaankin näkyy se, että mitä niissä hinnoissa tapahtuu, ne ei ole noussut ne vuokrat kesäkuun 2022 jälkeen, niin kuin tästä nähdään. Ja markkina ehkä niin kuin sillä kulmalla kanssa niin kuin seuraavien päivien aikana lähestyi sitä inflaatioraporttia, kun jopa Russellissa, joka laski 5% yhden päivän aikana, se kurottiin umpeen ja noustiin itse asiassa vielä sen tiistain ja maanantain tasojen yläpuolessa Russellissa, eli ehkä niin kuin se ymmärrettiin siinä. Yksi ihan mielenkiintoinen näkökulma siihen, että mitä me tullaan näkemään näissä tulevissa inflaatioraporteissa, kun me ollaan puhuttu siitä, että kai se jossain vaiheessa lähtee se shelter-komponentin ikään kuin vääristymä pois sieltä, josta itse asiassa Powellkin viime lehdistötilaisuudessa kommentoi, että onhan sen pakko lähteä sieltä jossain vaiheessa pois, kun me nähdään nyt jo, että markkinavuokrat on itse asiassa olleet flättinä ja pidemmän aikaa, ne ei ole noussut. Niin Nordealla oli aika mielenkiintoinen näkökulma tähän, eli jos sitä katsoo itse asiassa ei niin, että katsotaan sitä kuukausin muutosta ja vuosin muutosta, vaan katsotaan sitä kumulatiivista muutosta, että kuinka se ikään kuin vuokrahintaindeksi on liikkunut, niin me nähdään, että se oli niin vahva se pyrähdys silloin vuoden 2021-2022 aikana, eli tässä ajassa, että periaatteessa se muutos, mikä tapahtui, niin vaikka tämän inflaatioraportin tämä CPI-komponentti on nytten ikään kuin ylimitannut, tai se ollaan yliraportoitu se inflaatiotahti tässä pidemmän aikaa jo, niin se ei vieläkään ole ottanut kiinni ikään kuin sitä pomppua, mikä me nähtiin tuossa vuosina 2021 ja 2022. Ja Nordean näkemyksen mukaan tämä voi edelleenkin jatkuu, että se CPI-raportin vuokrainflaatio jatkaa korkealla tasolla niin kauan ennen kuin se ottaa kiinni tämän ikään kuin vuokrahintaindeksin täällä mikä tosiaan on. Ja tämä nyt tarkoittaa edelleenkin sitä, että tämä ikään kuin vaan kompensoi sitä, mitä on tapahtunut jo vuosia sitten. Eli se ei kerro siitä, että miten ne hinnat oikeasti siellä markkinoilla liikkuu, mutta Nordean näkemyksen mukaan se ei välttämättä korjaannu siellä CPI-raportissakaan, mitä Powell omissa kommenteissaan odottaa. Ja tässäkin keskustelussa nyt vaan konkretisoituu se, että me puhutaan ikään kuin kuvitteellista luvusta, mitä ei ole niin kuin tapahtunut tässä viimeisen 12 kuukauden aikana, mitä se inflaatioraportti niin kuin kertoo. Ja sen takia mun mielestä se vuokrainflaatio pitäisi kaikkien markkinatoimijoiden, myös Fedin, pyyhkiä pois ja tutkia niitä kaikkia muita sen CPI-raportin kategorioita yhteenlaskettuna. Poistetaan vaan se pois sieltä ja se nähdään, että missä se on. Se on 1,5% vuositasolla ja se on ollut kohta vuoden siellä. Inflaatio-ongelmaa ei tämän luvun perusteella ole. No mikä siinä sitten on, että Powell ja kumppanit pitää niin hanakasti kiinni siitä shelter-komponentista siinä inflaatioraportissa, että jos se kerran jo laajemminkin aletaan hyväksymään, että se on taakse katsova tämmöinen asia, joka ei varsinaisesti kerro nykytilanteesta yhtään mitään, niin minkä takia sitä halutaan tuijottaa ja nimenomaan seurata ja miettiä rahapolitiikkaa sitä kautta? No just näin, siinä ei ole mitään järkeä käytännössä ja sen takia mä oon paukuttanut sit shelter-komponentista nyt varmaan vuoden ajan kättä pöytään täällä, että katsokaa nyt, että ilman sitä niin tuolla inflaatio-ongelmaa ei ole. Mutta toki tähän on hyvä lisätä ja on hyvä huomata, että tämä koskee ikään kuin taaksepäin katsovaa inflaatioa. Nyt meillä on tiettyjä asioita, mitkä voi nyt tulevaisuudessa vielä kiihdyttää inflaatiota. Jos talous lähtee erittäin vahvaan nousuun tästä, tai jos toi Punaisen meren kriisi nyt tulee nostamaan hintoja selkeästi, niin nämä on semmoisia asioita, mistä meillä ei ole vielä dataa, mutta nyt kun puhun tästä taaksepäin katsovasta datasta, jota mun mielestä tulkitaan väärin, niin se on ihan selkeää, että sitten pitäisi katsoa ennemmin tällä mittarilla. Ja sitten sen jälkeen me voidaan olla huolissaan ja puhua siitä, että nyt kun inflaatio on tässä 1,5, niin onko mahdollista, että tämän ja tämän asian takia se kiihdyttää uudestaan. Näistä me voidaan olla huolissaan. Et nyt niin kuin jo Powellkin on sitä mieltä, että kun vuokrat ei ole noussut, niin mitä jos me vaan tiputetaan siitä niin katselmuksesta kokonaan pois. Pari jaksoa sitten Jukka esitteli Volvo-keissiä ja miten hän teki siinä ihan näppärät tuotot ja sitten kysyttiin yleisöltä eli teiltä, että haluaisitteko, että jatkossakin olisi enemmän Funda-keissejä täällä Traders Clubin puolella, joten nyt sitä piisaa. Tervetuloa Fundamentals Clubin pariin. Me ollaan täällä ja monella muullakin foorumilla puhuttu siitä, että ei ole semmoista oikeaa yhtä tapaa hoitaa sun sijoituksia, että TA ei ole välttämättä se oikea tapa, Funda ei ole välttämättä se oikea tapa, mutta ne yhdessä. Otetaan ne kaikki työkalut sinne pakkiin mukaan, kun lähdetään remppaamaan, niin on pikkasen helpompi lähteä tekemään sitä remonttia. Niin miten sä lähdet lähestyä näitä fundakeissejä, kun sä oot nyt ainakin viime aikoina vähän enemmän tätä fundaakin miettinyt?
Joo, tosiaankin otetaan pari slaidia tästä niin kuin fundasta ylipäätänsä ja sen jälkeen hypätään siihen varsinaiseen yhtiökeissiin. Ja ensinnäkin on pakko sanoa, että sama kuin teknisessä analyysissä, niin ei se fundamenttianalyysikaan ole helppoa. Ei edes niille, jotka tekee sitä ammatikseen. Ja yksi hyvä esimerkki tästä oli viime viikolla vaikka Kempower. Oikeastaan kaikki analyytikot, jotka seurasivat sitä, meni ostasuosituksella osariin, omat näkemykset tämän vuoden kehityksestä, liiketoiminnan kehityksestä, kurssin tavoitehinnat, aivan eri tason suhteessa siihen, mitä yhtiö ohjeisti ja mitä kurssi sitten reagoi. Eli Kempowerin osakehan tuli jotain 30% alas nyt tämän yhden osavuosikatsauksen perusteella viime viikolla, ja siinä meni niin kuin monen analyytikon ennusteet ihan uusiksi. Et yleensä niin kuin hyvä nurkkisääntö on, että mitä kovemman kasvun yhtiö, niin sitä vaikeampista on ennustaa, ja se nähtiin tässä. Eli nyt kyse ei ollut edes siitä, että ennustettiin jonnekin pitkälle tulevaisuuteen ja jouduttiin reivaamaan niitä tulosennusteita alaspäin, vaan tämän kuluvan jo alkaneen vuoden ennusteet meni kokonaan uusiksi. Ja merkittävin muutos esimerkiksi tässä Indersin analyysissä oli se, kun odotettiin aikaisemmin liikevoittomarginaalia Kempowerille tuonne 16% tasolle tälle vuodelle, niin yhtiö ohjeisti 5-10% liikevaihtomarginaalia tälle vuodelle. Inders päivitti sen jälkeen liikevoittomarginaalin tuohon 9%. Eli tämä on se muutos, mitä yhden viikon aikana tapahtui tässä yhtiöanalyysissä ja kuinka se aika dramaattisesti muuttaa tätä analyysiä siitä, että kun ennustettiin kuitenkin kasvaa tulosta Kempowerille tälle vuodelle, niin tämä muutos tuossa liikevoittomarginaalissa tarkoittaa sitä, että Kempowerin tuloksen meidän hyvän superkasvuyhtiön niin tulosennuste kääntyykin negatiivisen puolelle tälle vuodelle, eli Kempowerin tulos nyt laskee viime vuodesta. Eli tässä on aika hyvä esimerkki siitä, että kuinka työkseen yhtiötä seuraavat analyytikotkin voi olla hyvin väärässä ennusteissaan sen tulevaisuuden suhteen. Toinen esimerkki on ehkä taas niin kuin toiseen suuntaan. Jos puhutaan vaikka Nvidiasta, niin Nvidian kurssi on nyt 5-kertaistunut tuolta 14 kuukauden takaa. Ja se on, niin kuin silloinkin oli, 350 miljardin arvoinen yhtiö, eli yksi maailman seuratuimmista yhtiöistä, jota seuraa maailmanlaajuisesti aivan äärettömän iso määrä analyytikoita, yksityissijoittajia, instituutioita, kaikennäköisiä sijoittajia. Ja ikään kuin se, miten toi tulos on nyt alkanut tulemaan tuolta jo läpi, niin on niin kuin selkeästi tullut täytenä yllätyksenä niin kuin lähes kaikille näille yhtiötä seuranneille ihmisille, koska sen yhtiön kurssin olisi pitänyt olla jo aikaisemmin paljon korkeammalla, jos tämä nyt niin kuin tapahtunut tuloskehitys oltaisiin nähty. Eli niin kuin edes näin lyhyellä aikavälillä maailman seuratuimmissa yhtiöissä ollaan ikään kuin täysin väärässä sitä fundamenttikehityksestä. Ja nämä periaatteessa mahdollistaa sijoittajalle, joka seuraa näitä, niin myös mahdollisuuksia hyötyä siitä, jos kuuluu siihen pieneen porukkaan, jotka näkee niin kuin näitä kehityksiä jo hieman etukäteen. No, miten sä lähestyt näitä fundakeissejä? No mä tein tämmöisen pienen templatein tähän käytännössä, koska mun mielestä on ehkä semmoinen asia, mistä harvoin puhutaan, että usein puhutaan vaan siitä, että lähdetään tutkimaan yhtiötä, mutta miten sä oikeasti lähdet tutkimaan sitä yhtiöä? Miten sä pääset sen verran syvälle siinä yhtiössä, että sä voit saada minkäänlaista etua ikään kuin siihen markkinaan nähden? Sehän on se kysymys periaatteessa. Et jos sulla on ne perustiedot, mitä markkinoilla yleisestikin puhutaan, niin sulla ei ole sulla ei voi silloin olla etua tehdä siinä mitään niin kuin ylituottoa, jos sä tiedät ikään kuin sen pintaraapasun, minkä kaikki muutkin tietää siinä. Niin mä tein tämmöisen listan, eli tämä on niin kuin se tapa, miten mä oon itse lähtenyt tutustumaan yhtiöihin ja miten niistä saa semmoisen niin kuin vähän syvällisemmän kuvan. Eli niin kuin siinä vaiheessa, kun kiinnostuu jostain yhtiöstä sillä tavalla, että kuulee sitä jostain tai se löytyy jonkun skannauksen kautta tai muuten niin kuin saa semmoisen idean sijoitukseen, niin kannattaa lähteä tutustua siihen yhtiöön, että mitä se oikeasti tekee ja ikään kuin saada se vähän syvällisempi kuva siitä, ei pelkästään yhtiön tuotteesta ja palvelusta, mutta myös siitä strategiasta, pitkän aikavälin tavoitteista ja katsoa vähän sinne niin kuin lukujen sisään kanssa. Tämä yleensä tapahtuu helpoiten menemällä yhtiön tuonne sijoittajasivuille ja etsimältä sieltä jonkun tämmöisen sijoittajaesityksen. Mä ehkä ennemmin tykkään siitä, että sen sijaan, että katsoo niitä PowerPoint-slideja, jotka sieltä löytyy, ne on yleensä 70-120 slidea pitkiä. Niistä ei saa juurikaan sitä niin kuin kokonaisvaltaista kuvaa ilman, että ikään kuin kuulee sen esittelyn siinä taustalla.
Sen takia on hyvä ehkä etsiä ennemminkin joku tämmöinen Capital Markets Day-esittelyvideo tai ihan suora yritysesittelyvideo, jossa yrityksen toimitusjohtaja tai joku muu näistä johtajista esittelee ikään kuin sen koko yrityksen se business case ja niin kuin kaikki tärkeimmät asiat siinä taustalla, jotta saa niin kuin ne ikään kuin avaintiedot siitä, että kuinka lähteä syventymään siihen yhtiöön. Ja sitten sen jälkeen tietysti itse voi niin kuin tarkastella noita liiketoiminnan lukuja erilaisten palveluiden kautta. Sieltä löytyy hyviä ilmaispalveluita, joista voidaan katsoa viimeisen 1 vuoden 5 vuoden, mahdollisesti jopa 10 vuoden kehitystä, että miten se liiketoiminta on lukujen valossa kehittynyt ja miten se taas vertautuu siihen, että mitä me jo kuultiin siitä yhtiöstä. Ja sitten sen jälkeen, kun on muodostanut jonkunlaisen oman näkemyksen siitä, niin on hyvä katsoa, että mitä muut ihmiset on mieltä siitä. Ja tässä vaiheessa tukeutuu hieman siihen, että mitä nämä ammattikseen tätä yhtiötä seuraavat analyytikot sanoo. Ja yleensä se yhden analyytikon näkemys ei välttämättä ole kaikista paras, vaan että katsoo ainakin 2 erilaista näkemystä siitä yrityksestä analyytikoiden näkökulmasta, eli lukee ne yritysanalyysit. Ja sen lisäksi katsoo sitten taas sitä, että mitä analyytikoiden konsensus, joka yleensä koostuu sitten vielä useammasta riippuen vähän yhtiöstä koosta ja minne se on listattu, että kuinka seurattu yhtiö se on. Niitä saattaa olla sitten 10 tai kymmeniä analyytikoita, jotka seuraa sitä, niin katsoo niitä konsensuslukuja, eikä pelkästään tälle vuodelle, tulevalle, vaan ehkä niin kuin vähän pidemmälle vielä. Etenkin jos puhutaan kasvuyhtiöstä, niin voi katsoa vähän niitä pidemmällekin meneviä lukuja. Niissä voi olla silloin, tai niissä voi saada jotain niin kuin osviittaa siitä, että kuinka vahvaa kasvua siltä yhtiöltä odotetaan jatkossa. Ja sitten on hyvä ihan hands on ikään kuin tutkia sitä tuotetta tai palvelua, mitä se yritys tarjoaa ja lukee myös muiden kokemuksia siitä. Mahdollisesti jos löytyy jotain niin kuin laajempaa data-aineistoa siitä tai muunlaista kokonaisvaltaista vertailua. Ja toki tärkeää on tässä kohtaa myös sit verrata näitä tuotteita tai palveluita kilpailijoiden tarjoamiin vaihtoehtoihin, että minkälaisia ne on ja miten se koko kilpailukenttä sitten muodostuu. Ja yksi, mikä on ollut mun mielestä niin kuin ehkä yksi parhaista asseteista tässä vaiheessa, kun ollaan ja tunnetaan sitä yritystä aika hyvin, niin katsoa mahdollisimman paljon johdon haastatteluita, niitä löytyy niin mediasta, mutta etenkin ehkä noista niin kuin tulosjulkistuksista ja niiden Q&A-sessioista. Eli silloin päästään ikään kuin kysymään niitä kiperiä kysymyksiä, joihin johto ei yleensä tämmöisissä yleisissä presentaatioissa vastaa. Ja sieltä saadaan yleensä niitä tärkeimpiä datapisteitä ja usein esimerkiksi saatetaan kysyä kilpailijoihin liittyviä kysymyksiä, joihin koskaan ei ikään kuin tämmöisissä yleisissä yleispresentaatioissa oteta kantaa, mutta usein saatetaan jotain hyviä vastauksia antaa, kun niitä suoraan kysytään jossain median haastattelussa ja tämmöisessä tulospuhelussa. Ja sitten vielä viimeisenä kohtana, eli kannattaa lukea analyysiä myös siihen toimialaan erikoistuneiden toimijoiden näkövinkkelistä. Eli nyt kun me aikaisemmin luettiin noita analyytikoiden näkemyksiä, jotka ei välttämättä ole juuri sen toimialan suurimpia eksperttejä, vaan niillä on ennemminkin se talous- ja finanssinäkökulma siihen yritykseen, ja ne katsoo sitä lukujen valossa ja yrittää ymmärtää sitä liiketoimintaa. Mutta etenkin jos mennään yhtään niin kuin teknologisesti edistyneempään liiketoimintaan, niin silloin on parempi katsoa sen teknologian alan asiantuntijoita ja heidän mielipiteitä ja näkemyksiä siitä yrityksestä ja koko toimialasta, sitä sen kehityksestä tulevaisuuteen. Ja sitten siinä vaiheessa, kun me ollaan käyty ikään kuin nämä kaikki stepit läpi, ja tämä kestää siis viikkoja tai kuukausia, tai se voi kestää ikään kuin jopa vuoden, että sä alat oppia tuntemaan sitä yhtiötä, ymmärtämään niin kuin syvällisemmin sitä liiketoimintaa ja näkemään sitä kehitystä, ja myös ehkä huomaamaan sitä, että mitä luvataan, mihin päästään, koska usein yrityksen johdon kommentit on melko optimistisia, ne on niitä tavoitetasoja, minne se yritys tähtää, mutta välttämättä sinne ei koskaan kuitenkaan päästä, se on hyvä pitää mielessä. Voi alkaa muodostamaan sitä jonkunlaista omaa mallia, omaa näkemystä siitä yrityksestä ja kuinka se vertautuu vaikka sitten analyytikoiden näkemyksiin, että uskooko vahvempaan kehitykseen kuin analyytikot, ehkä hieman se voi olla välillä realistisempaan kehitykseen kuin analyytikot, eli hieman alempaan, ja sen jälkeen alkaa miettimään, että miten se yhtiön arvostus vertautuu tähän kehityskulkuun, mikä siinä liiketoiminnassa tässä tulevien vuosien aikana on mahdollisesti realisoitumassa. Se oli hyvä pointti, että tämä vie viikkoja, ellei jopa kuukausia. Vaikka sä oot nätisti listannut näitä tähän ja tämä näyttää tavallaan nyt helpolta, niin jos tämä olisi helppoa, niin kaikkihan tätä tekisi. Että tämä ei varsinaisesti ole mikään semmoinen oikotie onneen, mutta tämä antaa nimenomaan semmoisen niin kuin guidelinen siihen, että hei, tuolta on hyvä lähteä liikkeelle ja sitten siitä pikkuhiljaa rakentaa sitä analyysiä itselleen. Mutta päteekö tämä nyt ainoastaan sitten kasvuyhtiöihin? Ainakin rivien välistä tuossa vähän niin kuin ymmärsin, että sä oot enemmän tutkinut kasvuyhtiöitä, niin
onko tämä nyt niinku kyse vaan pelkistä kasvuyhtiöistä, vai voidaanko me jotain isompia, vaikka megakäppejäkin katsoa tätä kautta? Joo, siis periaatteessa meidän megacapithan tällä hetkellä tuolla Jenkeissä hyviä kasvuyhtiöitäkin. eli jos puhutaan niin kuin ihan perinteisemmistä yhtiöistä, jotka kasvaa hitaasti, periaatteessa nämä kaikki kohdat osuu myös niihin. Mutta periaatteessa niissä hitaammin pidemmällä aikavälillä kasvavissa yhtiöissä on vaikeampaa löytää ikään kuin sitä omaa kilpailuetua sieltä fundamenttianalyysistä, koska sen yhtiön liiketoiminnan kehitys on niin paljon helpommin ennustettavaa. Eli ne suurimmat kilpailuedut, eli myös edut siinä osakkeen potentiaalisessa tuotossa, tehdään niissä kovempaa kasvavimmissa yhtiöissä, jossa se pienikin prosenttimuutos periaatteessa siinä vuosikasvussa, kun mennään 5 vuotta, 10 vuotta eteenpäin, muodostaa valtavia eroja. Ja tästä on myös Inderes puhunut, ja sen takia Inderes sijoittaakin noihin kovempaa kasvavimpiin yhtiöihin, käyttää termiä compounder-yhtiöt. Ne on yleensä, tai niistä löytyy yleensä parempia sijoituspaikkoja sen takia, että sitä pidemmän aikavälin kovaa kasvua yleensä alihinnoiteltaan, koska se on ihan fakta, että suurin osa yrityksistä ei pysty siihen pitkän aikavälin kovaan kasvuun, niin silloin kun onnistuu poimimaan näitä yhtiöitä, jotka oikeasti kasvaa pidemmässä juoksussa tosi kovaa tahtia, niin niitä yleensä saa silloin alihintaa. No, mutta sitten sen fundakeessin parin, eli mikä yhtiö tänään on esittelyssä? Otetaan jo aikaisemmistakin Traders Clubista tuttu Mobileye-esittely. Eli se on mun mielestä yksi parhaista keisseistä, mitä mä oon itse löytänyt. Ja silloin kun me puhuttiin tästä noin 3 vuotta sitten ekaa kertaa, niin silloin se oli vielä osana Intelia. Siihen ei pystynyt suoraan sijoittamaan. Ja sen jälkeen, kun se listautui pörssiin, taisi olla vuoden 2021 lopulla, niin sen jälkeen siinä on kurssissa ollut paljon heiluntaa, mutta nyt viimeaikaisen, mun mielestä lyhytaikaisen heikkouden takia kurssissa, niin se avaa ihan potentiaalisen pitkän aikavälin sijoituspaikan. Eli tässä tosiaankin nyt, kun mennään tänne fundamenttien puolelle, niin kyse ei ole kuukaudesta, 3 kuukaudesta, 12 kuukaudesta, että se, mitä se osake tekee sillä aikavälillä, on hyvin vaikea ennustaa. Mutta jos nuo luvut alkaa tulemaan sieltä läpi sitä mukaan, mitä itse uskon, niin sanotaan vuoteen 2028 mennessä meidän pitäisi nähdä kurssikehityksessäkin ihan selkeää positiivista kehitystä. Eli tämä on pitkän aikavälin keissi, lyhyen aikavälin kurssiliikkeillä ei ole oikeastaan niin kuin mitään merkitystä siinä, että niin kuin sanotaan näin, että onko oikeasti tässä keississä, vaan ennemminkin se pitkän aikavälin kehitys sitten näyttää sen, että miten tämä meni. Mutta jos lähdetään ihan katsomaan sitä ikään kuin kehityskulkua, että mitä tuolla yrityksessä on tapahtunut, mennään ihan kohta siihen vielä tarkemmin, että mitä se tekee. Eli vaan lähtötietona on se, että turvajärjestelmiä autoihin ja katsotaan, että kuinka moneen autoon vuodessa niitä Mobileyen turvajärjestelmiä menee. Eli täältä vanhalta slaidilta me nähdään, että vuonna 2014 tehtiin noin 3 miljoonaan autoon turvajärjestelmiä. Se oli kasvanut vuoteen 2020 mennessä 20 miljoonaan. Ja oikeastaan se, mikä tässä yhtiössä on mielenkiintoista, niin tämä toimii autonvalmistajien alihankkijana, jolloin tällä on pitkän aikavälin näkemys siihen ikään kuin tilauskantaan. Eli siinä vaiheessa, kun autoyhtiöt alkaa suunnittelemaan uusia malleja, niin ne ikään kuin lukitaan ne alihankkijat ja ne osat, mitä siihen autoon tulee, jo se paljon ennen kuin se auto tulee valmistukseen, ja sen takia ikään kuin tiedetään jo vuosiksi eteenpäin sitä tilauskantaa ja tulevaa liikevaihtoa. Eli niin kuin tuossa nähdään, niin vuonna 2020 oltiin saatu tilauksia sitten 36 miljoonaan autoon, kun sen vuoden aikana toimitettiin osia tuohon noin 20 miljoonaan autoon. Tuossa näkyy, että toi kasvukäyrä siinä Mobileyen markkinassa on aivan äärettömän kovaa ollut historiassa, ja se on mennyt kovaa eteenpäin myös tuosta eteenpäin. Tuosta 2020 slaidilta me nähdään myös, että silloin oli 28 eri autovalmistajaa asiakkaana, ja nyt jos hypätään tästä nykyhetkeen, niin Mobileyella on asiakkaana yli 50 autonvalmistajaa, ja viime vuonna lukittiin noita tilauksia 60 miljoonaan autoon, ja nämä on nimenomaan niitä tulevaisuuden tilaukset. Nämä ei ole vielä niitä, mitkä realisoitu viime vuonna, vaan viime vuonna ikään kuin saatiin tilauksia sen verran, että toimitettujen järjestelmien määrä kasvaa jopa tuonne noin 60 miljoonaan, kun mennään tässä taas muutama vuosi eteenpäin. Ja ne ikään kuin viime vuonna voitetut tilaukset, niin tulee sitten toimitukseen tuossa muutaman vuoden päästä. Eli nyt saadaan jonkunlaista näkymää siitä,
että kuinka monessa autossa Mobileye-järjestelmiä oli. 2014 niitä oli 3 miljoonassa, 2020 parissakymmenessä miljoonassa. Viime vuonna niitä toimittuja järjestelmiä oli noin 30 miljoonaa, mutta viime vuonna tehtiin myös näitä ikään kuin sopimuksia tulevaisuuden toimituksista jo 60 miljoonaan autoa. Eli aivan supervahvaa kasvua on ollut tässä koko ajan, ja niin kuin näistä luvuista näkee myös sen, että Mobileye on ihan selkeä markkinajohtaja, oikeastaan niin kuin ainoa iso niin kuin toimija, joka toimittaa näitä turvajärjestelmiä näille autonvalmistajille, koska jos sä toimitat 60 miljoonaan autoon turvajärjestelmiä ja maailmassa myydään semmoinen 85 miljoonaa tuossa 5 vuoden päästä, niin sä näet, että mikä se on se markkinaosuus sillä Mobileyelle, eli käytännössä ainoa ja isoin markkinajohtaja tuossa omassa skenessään. Tuo 60 miljoonaa, kun oli kappalemääriä, niin mitä tämä tarkoittaa sitten liikevaihdon kannalta? Jos katsoo sitten sitä taaksepäin katsovaa liikevaihtoa, eli niitä jo toimitettuja määriä, niin tuossa näkyy noilla oransseilla palkeilla tuo liikevaihdon kehitys, eli tuolta vuodesta 2019 alle 900 miljoonaa, nytten 2 miljardia viime vuonna, mutta tässä tosiaankin taas katsotaan sitä taaksepäin katsovaa liikevaihtoa, kun me osittain jo tiedetään sitä tulevaa liikevaihtoa sen mukaan, että miten niitä tilauksia on saatu. Ja se näkyy tässä tosiaan tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa, eli se saatujen tilauksien määrä, niin jos katsoo vaikka viime vuotta, niin 7,4 miljardia on ikään kuin niitä tulevaisuuden tilauksia saatu tuossa viime vuoden aikana. Edellisenä vuonna tuo luku oli 6,7 miljardia, eli tässä on aivan hirveä pomppu tapahtunut viimeisen 2 vuoden aikana, ja tässä se ei johdu pelkästään nytten, niin kuin voi jo laskea noista määristä, vaan se johtuu myös siitä, että mennään yhä monimutkaisempiin järjestelmiin, jotka lisää hieman sitä autonomian tasoa, eli ei puhuta enää pelkästään niistä turvajärjestelmistä, vaan asiakkaat jo tilaa ja lukitsee tilauksia noista monimutkaisemmista järjestelmistä, joiden hinta on korkeampi, jolloin nähdään, että nyt ei pelkästään kasvata pelkästään sen takia, että ne määrät, mitä toimitetaan näihin autoihin on suurempia, vaan myös kasvetaan sen kautta, että ne tilauskoot tai se tilaushinta, mitä asiakkaat maksaa, on suurempi. No mitä nämä tuotteet nyt sitten niinku ihan käytännössä on, mitä tämä Mobileye tekee? Eli tosiaankin se perustuote, mitä nyt myydään 10 miljoonia kappaleita, on tuo perus ADAS, eli Advanced Driver Assistance System, eli näitä turvajärjestelmiä. Se perustuu periaatteessa siihen yhteen eteenpäin katsovaan kameraan, joka toimii sitten esimerkiksi kaistavahtina. Se tekee automaattisia hätäjarrutuksia. Tähän Mobileyen ratkaisuun ikään kuin pohjautuu ne ikään kuin kriittisimmät niin kuin turvajärjestelmät, jossa niin kuin on periaatteessa jo henkiä kyseessä sitten siinä tilanteessa, jossa näitä usein aktivoituu. Eli hyvin kriittisiä järjestelmiä, ja ehkä niin kuin kuvastaa sitä Mobileyen asemaa, että ne on niin kuin selkeästi suurin toimija tuossa ADAS-segmentissä, eli tosiaan markkinaosuus noin 70%, siellä on muutamia toimijoita, joilla on semmoisia yksinumeroisia markkinaosuuksia, ja sitten on käytännössä näiden autonvalmistajien omia in-house-kehitysyksiköitä, jotka kehittää niitä. Mutta niin kuin noista numeroista näkyy, niin yhä suurempi osuus näistä autonvalmistajista valitsee Mobileyen omaksi toimittajakseen, eikä niitä välttämättä kehitetä enää sitten sisällä, koska se vaatii paljon resursseja, ja Mobileye on todistanut, että periaatteessa se on vaan halvempaa tilata heille, kun tehdä tämmöistä massiivista, hyvin turvakriittistä kehitystä sitten itse tuolla yrityksen sisällä. Eli tämä on niin kuin se perustuote, mitä nyt myydään miljoonia, mutta nämä 2 seuraavaa kohtaa on sitten niin kuin näitä tulevaisuuden tuotteita, joita on jo osittain käytössä ja sitten osittain tilattuna, niin kuin me nähtiin noista ikään kuin tulevaisuuden liikevaihdon palkeista, mitä auton valmistajat on jo näihin omiin tuleviin malleihinsa tilanneet. Eli tässä tokasboksissa on tuo Supervision, joka perustuu 11 kameraa ja muutamiin sensoreihin, ja periaatteessa mahdollistaa sen, että autoa voi ajaa niin, että kuljettaja on edelleenkin sitä vastuussa, mutta voi pitää jo vaikka käsiä pois ratilta siinä vaiheessa, etenkin kun se myös tulee mahdolliseksi lainsäädännön kannalta. Että vaikka EU:ssa se ei taida olla vielä mahdollista lainsäädännön kannalta, vaikka itse asiassa se auto osaa ajaa jo itseään eteenpäin, etenkin niissä tietyissä tunnistetuissa olosuhteissa, vaikka moottoritiellä. Eli tämä on periaatteessa ikään kuin se taso, mistä Tesla puhuu autopilottina. Eli tällä autonomian tasolla periaatteessa ollaan jo nykypäivänä, ja näitä autoja on niin Mobileyen järjestelmillä kuin Teslan järjestelmillä tuolla jo liikenteessä. Tässä on niin kuin selkeä niin kuin steppi ylöspäin tuosta perusturvajärjestelmistä,
kun lähdetään tarjoamaan näitä ja kohta näette niin kuin sen eron myös siinä hinnassa, mitä Mobileye pystyy velottamaan ADAS versus Supervision järjestelmistä, että ei myöskään tarvita mitään isoa tulevaisuuden niin kuin teknologista loikkaa, jotta päästään jollekin tasolle mahdollisesti jossain, vaan periaatteessa siellä ollaan jo ja enenevässä määrin noihin autoihin halutaan toi lisävaruste ja varustelutaso myös niin kuin muiden autovalmistajien näkökulmasta, jotta ikään kuin matchataan se Teslan tarjoama ja ollaan siinä mielessä myös kilpailukykyisiä. Ja sitten se seuraava steppi, kun mennään tuosta uudelle autonomiatasolle, on se, että auto ajaa itseään niissä tietyissä olosuhteissa. Eli silloin, kun ei tarvitse pitää käsiä ratilla, mutta ei myöskään tarvitse pitää silmiä tiessä. Eli siinä vaiheessa, ja tämä on se iso steppi, missä se vastuu siitä auton kuljettamisesta siirtyy kuljettajalta sille auton valmistajalle. Ja tässäkin on hyvä huomata se, että tämä tulee tapahtumaan mitä todennäköisemmin portaittain, eikä me ei hypätä siihen niin kuin täysin autonomiseen tulevaisuuteen, vaan tämä tulee eka käyttöön moottoriteillä, eli silloin kun autot kulkee periaatteessa niin kuin rajatusti kaikki samaan suuntaan, pitää mennä vaan oikeita kaistoja pitkin niitä muita samaan suuntaan kulkevien autojen kanssa, ja tiellä ei ole muita tienkäyttäjiä, pyöräilijöitä, jalankulkijoita ja näin edespäin, eli ikään kuin mennään steppi stepiltä, moottoritie on ekana, sen jälkeen mennään maanteille, sen jälkeen tullaan sitten kaupunkiympäristöön viimeisenä, sitten kun tämä teknologia kehittyy eteenpäin. Eli tämä on se steppi, missä ei olla vielä, mutta ollaan hyvin lähellä sitä moottoritien autonomista ajamista. Ja sitä viimeinen steppi on ikään kuin se iso steppi, se robotaksimaailma, joka mahdollisesti tulee jossain vaiheessa jonnekin, mutta tämä Mobileyen case ei perustu niinku siihen, vaan periaatteessa kun päästään tälle olemassa olevalle tasolle ja ne tilausmäärät kasvaisi tuohon Supervision-järjestelmään, jota jo myydään, joka on teillä, niin se tekee hurjia muutoksia tähän niinku Mobileyen caseen, niin kuin kohta nähdään. No jos näitä kahta ekaa boksia on jo liikenteessä ja näitä kahta seuraavaa taas sitten ei ole, niin miten tämä nyt sitten jakautuu sen myynnin osalta lukujen valossa? Jos katsotaan tuota kokonaisuutta, eli tässä on periaatteessa se Mobileyen olemassa oleva tilauskanta, joka sitten jaksottuu eri vuosille. Eli tosiaankin, jos vielä muistetaan ne luvut, missä me mennään tällä hetkellä, eli viime vuonna toimitettiin 30 miljoonaan autoon, tilattiin 60 miljoonaan autoon, mutta tässä näkyy periaatteessa se kokonaisuudessa tilauskanta tuleville vuosille. Eli tosiaankin tuota perusjärjestelmää 275 miljoonaan autoon tulevina vuosina, eli se on se aivan ylivoimaisesti myydyin tuote edelleenkin. Ja nyt pikkuhiljaa lähdetään siirtymään näihin kehittyneempiin järjestelmiin. Eli nyt periaatteessa tuo tilauskanta tuohon Supervision-järjestelmään on 3,6 miljoonaa. Ja sitten kertoo jotain se, että vuonna 2022 niitä tilauksia oli vasta 2 eri automalliin ja viime vuoden jälkeen niitä oli 30 eri automalliin. Eli siinä nyt nähdään, että nyt on lähtenyt niin kuin se tilauskertymä myös kasvamaan tuohon Supervision puolelle ja sitten taas tähän Chauffeur-puolelle, eli se mikä oli se jo täysin autonominen, niin tilauskanta on tällä hetkellä 600 000. Ja tämä koko tilauskanta on voitettu viime vuoden aikana, eli ennen viime vuotta tämä tilauskanta oli periaatteessa nollassa. Ja sitten täällä viimeisessä boksissa on myös jo ikään kuin tätä tulevaisuuden voitettua liikevaihtoa. Täällä on joitain yhteistyötä tiettyjen kaupallisten toimijoiden kanssa, jotka on ikään kuin tilannut jo omiin ajoneuvoihin näitä järjestelmiä. Mutta se, mistä tämä menee niin kuin mielenkiintoiseksi, on se, kun me katsotaan, että minkä hintaisia nämä eri järjestelmät on. Eli tosiaankin toi perusjärjestelmä, mitä nyt periaatteessa myydään, tai jos katsotaan taaksepäin, niin on myyty periaatteessa 98% suurin piirtein siitä liikevaihdosta. Se on $50. Ja mikä se Mobileyen järjestelmä käytännössä on, niin se on siru plus softa. Eli periaatteessa on niin kuin vähän sama liiketoimintamalli, mitä Nvidia tekee. Eli ne suunnittelee sen juuri tähän tarkoitukseen tarvittavan sirun sekä sitten sen softan, mitä vaaditaan näihin. Eli samoin kuin Nvidia, niin myöskään Mobileye ei itse valmista sitä sirua, vaan se valmistaa sitten taas alihankkija. Eli ne on tämä niin kuin hyvin niche spesialisoituneen alueen niin kuin erikoistoimija, joka on pystynyt tämän oman kehitystyön kautta ikään kuin saavuttamaan myös semmoisen pisteen, missä muiden toimijoiden on aika vaikea kilpailla siinä. Niin teknologian kautta, mutta myös taas
kustannustason kautta. Ja periaatteessa tämä toimii niin kuin astilautana kanssa näille seuraavan tason järjestelmille, koska ne autonomian lisääntyessä ne perustuu aina näihin perusturvajärjestelmiin periaatteessa. Eli siinä mielessä niin kuin, ollaan niin kuin koko ajan kuljettu sitä tietä kohti sitä niin kuin autonomista ajamista ja niitä viimeisimpiä tasoja menemällä stepiltä eteenpäin. Ja Mobileye on ollut niin kuin aika selkeä siinä, että ne on jo niin kuin 6-7 vuotta sitten sanonut, että ne tulee niin kuin vuonna 2025 pääsemään ekaa kertaa niin kuin tälle tasolle, missä pystytään ottamaan ne ekat stepit siinä autonomisessa ajamisessa tietyissä olosuhteissa. Ja ei ole luvattu ikään kuin sitä autonomisen ajamisen tulemista aina seuraavan vuoden päähän, niin kuin vaikka Tesla on ehkä syyllistynyt siihen tekemiseen. Ja nyt nimenomaan se, mikä tässä oli mielenkiintoista, on se, että mitkä nämä luvut oikein on. Eli $1,500 on toi Supervision-järjestelmä, 3,000 toi Chauffeur. Eli kun katsotaan, että nuo järjestelmät, mitä nyt myydään, versus nämä seuraavat tasot, ne on 30-60-kertaisia noi hinnat, mitä niistä pystytään velottamaan. Ja mikä sijoittajan korvaan kuulostaa hyvältä on se, että se ohjeistus, minkä Mobileye on sanonut tai kommentoinut tähän, että tälläkin tasolla pystytään noihin yli 50% bruttomarginaaliin, mihin pystytään tuossa niin kuin perusturvajärjestelmässä. Tähän Chauffeur-järjestelmään mä en ole nähnyt missään kommenttia, että mikä se marginaali on, mutta sanotaan näin, että jos toi Supervision-järjestelmän marginaali on toi yli 50% myös, niin voisi kuvitella, että tämä seuraava tason tuotteessa pystytään siihen samaan tasoon, eli niin kuin, fantastiseen marginaaliin, etenkin siinä vaiheessa, kun saadaan yhä suurempi osuus niistä tilauksista konvertoituu näihin kehittyneempiin järjestelmiin. Ja niin kuin me tuolta luvuista nyt jo nähtiin 2 vuotta putkeen, niin ne on lähtenyt pikkuhiljaa konvertoitumaan, ja kun ne tilaushinnat on 30 tai 60 kertaa suurempia, niin ei tarvitse ihan hirveän suurta määrää, niin nähdään, että kuinka se liikevaihto itse asiassa on jo räjähtänyt. Ja niin kuin noilla nykyluvuilla, kun me päästään jo aika niin kuin mielenkiintoisiin skenaarioihin tuossa niin kuin lähitulevaisuudessa. Ehkä yhtenä nopeana esimerkkinä tähän, niin kuin viimeisenä tähän slaidille voi nostaa sen, että ihan vain nopea esimerkki, että jos myytäisiin vaikka 10 miljoonaa näitä Supervision tason järjestelmiä, niin sehän tarkoittaa 15 miljardia liikevaihtoa siitä 10 miljoonasta järjestelmästä. Et periaatteessa tuossa niin kuin näkee sen potentiaalisen skaalan, jos noi valmistajat tuon perusjärjestelmän sijasta tilaamaan enenevässä määrin tuossa tulevina vuosina, kun autoihin tulee lisää teknologiaa ja vaaditaan tuommoista korkeampaa tasoa, ja tämä oli tosiaankin se taso, missä periaatteessa Tesla jo on, niin mikä se potentiaalinen liikevaihto sieltä on. Mutta tosiaan mennään nyt takaisin niihin lukuihin vielä ja katsotaan, että missä tällä hetkellä ollaan. Eli tässä tosiaankin on nyt noita viime vuoden lukuja, eli tosiaankin tehtiin se 2 miljardia liikevaihtoa, josta bruttomarginaali on 50%, mikä tarkoittaa sitä, että meillä jää yli miljardin bruttovoittoa, ja tässä menee vielä niin kuin mielenkiintoisemmaksi tämä yhtälö, kun katsotaan, että miten se jakautuu sitten. Eli tosiaankin, kun Mobileye ei itse valmista noita tuotteita, vaan sen tekee alihankkija, eli tämä periaatteessa keskittyy vaan sirun suunnitteluun ja siihen softan kehitykseen, niin silloin tämä on tosi liini tämä organisaatio. Eli jos katsoo, että miten nämä yleiset kulut, kiinteät kulut tuossa organisaatiossa menee, niin ne on alle 200 miljoonaa, eli käytännössä 15% vaan tuosta bruttomarginaalista. Ja periaatteessa kaikki se muu käytetään sitten tuohon tuotekehitykseen, jotta vielä saadaan tehtyä se liippi ensimmäisenä sinne niihin tulevaisuuden järjestelmiin, josta saadaan sitä maksimaalista tuottoa. Eli tämä johtaa siihen, että kun tuotekehityskulut on tällä hetkellä vielä korkeita, niin periaatteessa tulos on tällä hetkellä hyvin heikko. Että periaatteessa tämä on ollut tehnyt nollatulosta ja pidemmän aikaa siinä niin kuin edestakaisin heilunut, koska periaatteessa kaikki, mitä näistä hyväkatteisista perustason tuotteista saadaan, niin ollaan käytetty siihen tuotekehitykseen, jotta päästään velottamaan asiakkaat se 30 tai 60-kertainen summa niistä niin kuin seuraavan tason tuotteista. Ja tässä on myös yksi syy, että minkä takia tämä ei välttämättä tällä hetkellä oikein niin kuin kiinnosta sijoittajia, oikein niin kuin löydy niistä skannauksista, koska sehän on ihan fakta, että kun mennään vaikka jenkkimarkkinalle, niin se kuinka sijoittajat etsii niitä potentiaalisia sijoituskohteita, niin se on pakko skannata, koska siellä on tuhansia osakkeita. Suomen markkinoilla me saataan tietää näitä yhtiöitä, koska meillä on niin pieni määrä niitä, mutta siellä ne löytyy yleensä skannereiden kautta, ja kun haetaan hyviä liiketoimintoja, niin usein haetaan liiketoimintoja, jotka on tehnyt tulosta ja ennemminkin vielä kasvavaa tulosta, mutta kun tämä tekee nollatulosta sen takia, että kaikki on tuohon tuotekehitykseen, niin tämä ei löydy noiden skannereiden kautta.
Ja toinen asia, miksi tämä ei myöskään löydy suoraan niistä skannauksista, on se, että kun me puhuttiin siitä ikään kuin tulevaisuuden liikevaihdosta ja siitä, mikä on vähän niin kuin lukittu jo kiinni, mutta se ei näy vielä tuolla tuloksessa, koska tämmöistä skannausehtoa ei käytännössä löydy, kun se ei löydy sieltä virallisesta tuloslaskelmasta, että sitä ei ilmoiteta suoraan siellä tulevaisuuden liikevaihtona, niin se ikään kuin on pimennossa, jollei seuraa noita yrityksen omia tiedotteita ja noita esityksiä ja on niin kuin löytänyt sitä kautta, että skannerien kautta sitä tulevaisuuden liikevaihtoa ei löydy. Ja tästä tulee nimenomaan se mielenkiintoinen kohta nyt, kun se taaksepäin kattava liikevaihto oli tuo 2 miljardia, niin mitä sitten tapahtuu, kun päästään siihen tilanteeseen, joka me jo käytännössä tiedetään, eli 7,4 miljardia, mikä myytiin viime vuonna, 6,7 aikaisempana vuonna, niin miltä tämä tuloslaskelma silloin näyttää? Koska tuo tuotekehityskulu ei tarvitse skaalata ihan järkyttävästi ylöspäin, ja organisaatio näiden yleisten kulujen kannalta on tosi liini, paristaa miljoonaa, sekin kasvaa totta kai, kun liikevaihto kasvaa jonkun verran, mutta kun käytännössä se yli kolminkertaistuu tuosta viime vuoden liikevaihdosta, niin silloin alkaa jäämään sinne viimeiselle riville ihan huomattavaa voittoa, kun edelleenkin jatketaan tuolla yli 50% bruttomarginaalilla noiden tuotteiden myymistä. Siinä sun Funda Checklist-slaidilla oli puhetta siitä, että pitää ottaa myös huomioon analyytikoiden konsensus, niin mitä se niin tämmöisen firman kohdalla näyttää? No se näyttää itse aika hyvältä, eli tuolta analyytikon ennusteesta se löytyy jo periaatteessa se nyt ikään kuin myyty liikevaihto, niin tuolta tulevaisuuden liikevaihdosta. Eli kun katsotaan tuonne muutamien vuosien päähän, että jos katsotaan vaikka vuotta 2028, niin me nähdään, että siellä odotetaan jota 7 miljardin liikevaihtoa, joka konvertoituu 3 miljardin EBITiksi, ja jos miettii osakekohtaista tulosta, niin lähes $3 osakkeita tehdään tulosta silloin. Ja jos kun mennään vielä ajassa eteenpäin, niin me nähdään, että 29 ennusteissa 9 miljardia liikevaihtoa, 2030 melkein 12 miljardia, ja tulos tosiaankin niin kuin ikään kuin raketoi tässä vaiheessa, jos niin kuin toi kehitys vaan jatkuu sillä tavalla, miltä se tällä hetkellä näyttää. Et jos katsoo liikevaihdon kasvua, niin me nähdään, että tuosta vuodesta 2025 starttaisi tuommoinen lähes maagisen kova liikevaihdon kasvu, eli puhutaan noin 40% liikevaihdon kasvusta vuosien ajan, kunnes se vähän lähtee isojen lukujen takia sitten pienenemään tuonne kohti 30% tämän vuosikymmenen lopussa. Eli tässä on periaatteessa ne kaikki compounder-yhtiön piirteet, eli nykyhintaan se on todennäköisesti selkeästi aliarvostettu, jos se vaan pystyy tuohon kovaan kasvuun, mikä tulevaisuudessa tulee, ja periaatteessa analyytikotkin olettaa, että se niin kuin tulee läpi sieltä jossain vaiheessa, mutta se ei tule vielä, vaan tässä pitää useampi vuosi odottaa ennen kuin se tapahtuu. Eli kun Mobileye on tällä hetkellä 20 miljardin markkina-arvon firma, niin periaatteessa täällä odottaa sen 3 miljardia EBITtiä silloin 28, joka perustuu periaatteessa siihen 7 miljoonaan, joka periaatteessa me jo vähän niin kuin tiedetään, että on lähes varmasti tulossa liikevaihtona läpi sieltä tuolla periodilla, ja EBITti kasvaa sitten tuonne mahdollisesti yli 5 miljardiin, jos toi kasvutahti vaan jatkuu tuolla Mobileyeissa, mitä se on koko ajan jatkunut tässä niin kuin vuosien aikana, ja pikkuhiljaa autovalmistajat lähtee tilaamaan niitä entistä monimutkaisempia järjestelmiä. No tämän perusteellahan tämä kuulostaa aika ruususelta tämä sijoituskeissi, mutta mikä tämän keissin voisi tuhota tai ainakin hidastaa sitä? Kaikkiin keisseihin liittyy aina paljon riskejä, vaikka tämä on mun mielestä niin kuin yksi parhaista, mitä mä tällä hetkellä tiedän tuossa koko sijoitusmaailmassa, niin on ollut useasti väärässä aikaisemmin ja tulen olemaan jatkossakin väärässä. Aika tulee näyttämään sen, että onko tämän keissin kohdalla tässä väärässä, mutta tässä on mun mielestä aika monta hyvää niin kuin turvapatjaa alla ja paljon potentiaalia, tämä tuottoriskisuuden on aika mielenkiintoinen, mutta jos mennään näihin riskeihin, niin riskit liittyy ehkä eniten niin kuin siihen, että kun puhutaan näistä monimutkaisemmista autonomista järjestelmistä, niin miten muut kilpailijat pystyy vastaamaan tähän kehitykseen. Ja Tesla, joka on periaatteessa siinä niin kuin supervision tasolla tällä hetkellä, niin missä vaiheessa Tesla mahdollisesti pääsee niihin pidemmällä autonomiaan oleviin ratkaisuihin kohteena sitten niin kuin lopuksi Teslallakin ne robotaksit. Se kehitys on niin kuin iso kysymysmerkki, ja Teslan ratkaisu on niin kuin hyvin erilainen kuin Mobileyella, eli se perustuu pelkästään noihin kameroihin. Ja tässä vaiheessa niin kuin on vielä mahdotonta sanoa, että onnistuuko se koskaan pelkillä kameroilla, ja sen jälkeen kysymys on vielä, että salliiko regulaattori sen pelkillä kameroilla autonomisen ajamisen. Eli esimerkiksi jos on selkeää näyttöä siitä,
Että Mobileye vaikka pystyy näyttämään, että kun meillä on monta eri layeriä siinä autonomisen ajamisen järjestelmässä, ja se on paljon turvallisempi silloin kuin pelkkä kamerapohjainen järjestelmä. Eli toisin sanoen se tappaa vähemmän ihmisiä, niin antaako regulaattori silloin pelkkiin kameroihin perustuvan järjestelmän mahdollisesti tappaa enemmän ihmisiä kaduilla, vaikka sekin järjestelmä olisi turvallisempi kuin ihmiskuski siellä ratin takana. Eli tässä on niin kuin iso tommoinen niin kuin byrokraattinen ja regulatorinen ongelma pohdittavaksi kanssa, etenkin kun mennään sinne autonomian korkeammille tasoille, missä se vastuu siitä ajamista siirtyy sille auton valmistajalle. Myös hyvä kysymys on se, että ottaako Tesla sen vastuun siitä auton tekemisestä, jolloin se on myös vastuussa kaikista niistä ongelmista, mitä seuraa, mitä se auto mahdollisesti tekee. Ja tässäkin tapauksessa, että Tesla ratkaisee, että on Mobileyta aikaisemmin ne korkeammat autonomian tasot, niin avaako Tesla tai alkaako Tesla myymään tätä omaa järjestelmää muille autonvalmistajille on iso kysymys. Ja jos alkaa, niin uskaltaako muut autonvalmistajat ottaa Teslan Black Box-järjestelmien omiin autoihinsa, jolloin he ovat vastuussa siitä, mitä se tekee. Sekin on aika iso kysymys, että lähtisikö ne tähän. Kun nyt meillä on periaatteessa tämmöinen Mobileye luotettu kumppani, joka on jo yli 50 autonvalmistajan autoissa nyt sisällä ja he luottaa siihen heidän järjestelmään, niin ne ottaisiko he ulkopuolisen Teslan järjestelmän sinne omiin autoihinsa. Se on niin kuin iso kysymys siinä niin kuin kilpailukentässä, koska voi olla niin kuin useampiakin yhtiöitä, jotka ratkaisee sen autonomian tasot tai riippuen millä tasolla silloin ollaankaan. Et ei siinä tarvitse olla vain yhtä voittajaa, vaan siinä voi olla useita voittajia, Mobileye, Tesla ja mahdollisesti jotain muitakin yhtiöitä tuossa pidemmässä juoksussa. No sitten meillä on näitä erilaisia in-house-kehittäjiä, eli periaatteessa Mersu on yksi niistä, ja Mersulla on jo muutamassa Jenkkien osavaltiossa tämmöinen lupa, että ne pystyy siihen moottoritiellä tapahtuvaan ajamiseen, jossa auto ja auton valmistaja vastaa siitä auton ajamisesta, mutta se on periaatteessa rajoitettu tällä hetkellä vaan niin kuin ruuhkatilanteisiin, eli vaikka se on moottoritiellä, pystyy laittamaan sen, tai muutamalla moottoritiellä pystyy laittamaan sen päälle, niin se toimii vaan, jos auton nopeus on jotain ihan muuta kuin ne moottoritien nopeudet, eli periaatteessa ruuhkassa se pystyy ajamaan yhdellä kaistalla, kun auto on siinä edessä, eli seuraamaan sitä autoa, niin se ei periaatteessa niin kuin mun näkökulmasta täytä kovinkaan niin kuin autonomisen ajamisen määritteitä, vaikka itse asiassa ne onkin saanut jo ton L3-tason luvan, joka vastaa taas sitten autonomisen ajamisen määritelmissä sitä, että se auton valmistaja vastaa siitä ajamisesta ja kuljettajan ei tarvitse enää katsoa edes tietä. Sitten meillä on tämä toinen bulletti, eli nämä varsinaiset robotaksin kehittäjät. Mä laitoin oikeastaan tähän näitä nimiä, mitä meillä oli silloin noin 3 vuotta sitten olevassa slaidissa. Ja tässä on niin kuin hauska se, että periaatteessa Argo on kuopattu jo, eli se on niin kuin tiputettu pois pelistä. Cruisen autot on tällä hetkellä kaikki käyttökiellossa, koska tapahtui yksi onnettomuus, ja Waymo on periaatteessa näistä sitten ainoa, joka tällä hetkellä operoi, ja Waymo taas kuuluu tuonne Googlen alle. Cruise toimii tuolla General Motorsin autovalmistajan alla. Eli periaatteessa tässä on niin kuin robotaksikehittäjiä, mutta periaatteessa tässä ollaan nähty, että kun nämä tähtää sinne korkeimmalle autonomian tasolle, niin se teknologinen kehitys ei vaan ole toistaiseksi vienyt niitä sinne, ja tässä on tullut kaikkia muita probleemia kanssa matkaan. Mutta tuo Mobileyen niin kun lähestymistapa on tulla portaittain, ja me tehdään rahaa myös siellä, missä ei olla siellä täydessä autonomiassa, niin ei tarvita sitä suoraa hyppyä sinne. Et siinä periaatteessa on riski se, että jos joku pystyykin tekemään sen massiivisen liipin sinne robotaksitasolle, niin ne voi jollain tavalla uhata sitten Mobileyen tekemistä. Mutta tässäkin on se näkökulma, että kun nämä autot on työnnetty täyteen erilaisia sensoreita, jotka on äärimmäisen kalliita ja hirveän paljon laskentatehoa kanssa siellä sisällä, että tämä ei taas niin kuin skaalaudu tonne kuluttajille suunnattuihin autoihin ollenkaan, joihin taas tuo Mobileyen järjestelmä on tarkoitettu. Et kun nämä järjestelmät maksaa kymmeniä tuhansia, niin me nähtiin, että se oli 3 tonnia, millä Mobileye myy niitä noille muille autonvalmistajille. Että vaikka nämä ratkaisisivat sen niin kuin robotaksin, niin nämä ei taas skaalaudu tuonne niin kuin yksityiskäyttöön tarkoitettuihin autoihin ollenkaan. Miten tämä Nvidia? Sillä on ollut ihan hirveän runi nyt päällä niin kuin viimeisen vuoden pari, niin miten Mobileye millään pystyy kilpailemaan tämmöistä jättiä vastaan? Nvidia kuuluu tuonne kilpailijoihin, eli periaatteessa jos Mobileye myös kehitti Nvidian tapaa näitä chippejä ja sitä softaa, niin ehkä niin kuin Nvidia on niin kuin siellä chippipuolella se kilpailija, mutta ainakaan niin kuin kaiken julkisen tiedon varassa, kun olen etsinyt tietoa, niin Nvidia ei ole vielä kehittänyt näitä varsinaisia softia siihen autonomian eri tasoille, mikä tarkoittaa sitä,
että Nvidia on periaatteessa näiden in-house-tiimien niin kuin supplier, eli tarjoaa ne työkalut ja sen chipin siihen kehitykseen. Ja näin on myös Mobileyen toimitusjohtaja kommentoinut tässä viime vuoden aikana, kun kysyttiin tätä Nvidian uhkaa, niin hän sanoi, että Nvidia ei ole suora kilpailija, vaan tosiaankin tarjoaa työkaluja näille in-house-kehittäjille, ja samaan hengenvetoon sano myös, että ne sirut, mitä Nvidia tarjoaa, niin on huomattavasti kalliimpia kuin mitä he pystyvät tarjoamaan. Että totta kai kun mennään autonvalmistuksessa tuonne alihankkijatasolle, niin ne auton valmistajat haluaa niin kuin valita mahdollisimman kustannustehokkaasti kanssa niitä osia sinne autoihin, koska kilpailu tällä hetkellä siellä on erittäin veristä. Niin jos Mobileye pystyy tarjoamaan samanlaisen tuotteen paljon edullisempaa hintaan, niin ainakaan siinä vaiheessa Nvidialla on vaikeampi kilpailla siellä vastaan. Mutta toi on niinku yksi mielenkiintoinen kehityskohta, etenkin kun mennään sinne korkeimmille autonomian tasoille, niin miten toi Nvidian kyvykkyys tekoälyssä sitten näkyy siellä korkeimmilla tasoilla, mutta ainakaan tuossa niinku supervision tasolla, missä nyt ollaan, niin en pitäisi Nvidiaa hirveän kovana kilpailijana. Ja sitten seuraava pointti, eli toi regulaatio ja sitten tuommoinen niin kuin yleinen julkinen mielipide, kuinka se muokkautuu tässä, kun pikkuhiljaa autot alkaa ajamaan enemmässä määrin itse ja miten mahdollisesti tapahtuu jotain onnettomuuksia. Nyt tosiaankin ne cruisen-autot on pois käytöstä onnettomuuden takia, joka tapahtui sillä tavalla, että tapahtui liikenneonnettomuus kaupungissa, jonka seurauksena ihminen sinkoutui törmäyksestä tämän auton alle, joka ajoi eri kaistalla, eli se ei ollut syyllinen siihen tapahtumaan, mutta se ihminen kun sinkoutui siihen cruisen auton alle, niin tämä auto jatkoi sen verran ajamista, että se raahautui siinä auton alla jollain tavalla, joka sitten aiheutti sen, että cruisen autot on tällä hetkellä kaikki käyttökiellossa. Ja tämmöiset erilaiset onnettomuudet voi muokata sitä julkista mielipidettä ja muutenkin niin kuin muokata sitä, että missä aikataulussa näitä eri autonomian tasoja tullaan sitten saavuttamaan. Ehkä regulaation näkökulmasta voi sanoa positiivisena tekijänä myös sen, että Mobileye on ollut kuitenkin siellä näiden eri regulaattoreiden kanssa eri maissa, niissä samoissa pöydissä jo vuosia kehittämässä ikään kuin niitä sääntöjä tähän autonomiseen ajamiseen, koska ne on ollut ikään kuin se valmistaja, joka on ollut markkinajohtaja tässä genressä, jolla on ollut selkeä näkemys ja visio siitä, että miten se tulee se adoptaatio tässä autonomisessa ajamisessa kehittymään. Että vaikka niin kuin verrattuna Teslaan, niin en tiedä, että Tesla olisi juurikaan ollut näissä samoissa pöydissä sitten keskustelemassa siitä, että kuinka se autonominen ajaminen oikeasti tulee käyttöön ja mitkä ne speksit on siihen, niin kuin aikaisemmin viittasin, niin saako Tesla luvan ikinä siihen autonomiseen ajamiseen, vaikka se onnistuisi kehittämään sen pelkästään kameroihin perustuvan järjestelmän, niin se on kysymys. Ja viimeisenä pointtina tosiaan tuo teknologinen kehitys, että pääseekö Mobileye omilla kyvykkyyksillään koskaan sinne korkeimmille tasoille, jos muut ainakin jollain aikavälillä, sanotaan vaikka 10 vuoden päästä pääsee sinne. Ja Mobileye ei koskaan pääse sinne, vaan ikään kuin jää sinne alemmille autonomisen ajamisen tasoille. Jos auto ei välttämättä itse pysty ajamaan ihan kaikissa olosuhteissa, vaikka kaupunkiolosuhteissa tai muuta, niin se on kysymys. Toki Mobileye-valmiudet tässä vaiheessa näyttää erinomaisilta siihen, koska ne on toimija, joka on kaikista pisimpään kehittänyt näitä eri turvajärjestelmiä, mutta tuossa kilpailijoilla kentästäkin näkee, että minkä kokoisia yrityksiä tuossa on taustalla, eli ne on valtavia muskeleita kyllä siihen kehitykseen. Toki Mobileyellakin taustalla on sitten taas Intel, joka on yrityksen pääomistaja, eli ei sielläkään niin kuin ihan pieniä muskeleita ole, ja siellä yhteistyötä Mobileye ja Intelin välillä kuitenkin tällä hetkellä on. Oman silmään tämä keissi näyttää vieläkin aika ruususelta, vaikka näitä riskejäkin tässä esiteltiin, mutta miten sijoittajat on ottanut vastaan? No tosiaan, jos katsoo kurssia, niin kurssihan on tällä hetkellä periaatteessa kaikkien aikojen pohjissa, eli listautui tosiaankin tuossa 22 loppuvuodesta, tai sanoin aikaisemmin 21 loppuvuodesta, niin kurssi on tullut alaspäin nytten, ja on selkeässä laskutrendi. Jos mä katsoisin teknisen analyysin lasien läpi tätä, niin mä en missään nimessä osta sitä tässä vaiheessa. Mutta tässä onkin nimenomaan se pidemmän aikavälin vuosien fundamentikeissi, joka saa näyttämään tämän kurssilaskun kautta tapahtuneen arvostuksen laskun mielenkiintoiselta. Ja koska on pitkään seurannut tätä yhtiötä,
niin tässä on niin kuin, tämä tarina on kehittynyt oikeaan suuntaan koko ajan ja ei nähdä mitään niin kuin isoja säröjä siinä pitkän aikavälin tarinassa, että tuohon niin kuin viimeisimpään droppiin liittyy tulosvaroitus, joka liittyy tähän ensimmäiseen kvartaaliin ja asiakkaiden varastojen purkuun, eli siinä vaiheessa, kun nähtiin koronan jälkeisiä toimitusvaikeuksia, niin kaikki yritykset periaatteessa keräs näitä Mobileye-chippejä varastoon, jotta se autovalmistus ei pysähdy sen takia, että ei ole sitä varastoa jäljellä. Ja nyt nämä yritykset on ilmoittanut, että nämä varastot periaatteessa puretaan nyt, ja sen takia nämä chippitoimitukset hetkeksi aikaa hidastuu. Eli jos viime vuonna tosiaankin toimitettiin 30 miljoonaa, niin tällekin vuodelle ennustetaan suurin piirtein samanlaisia lukuja. Ja sen jälkeen periaatteessa, kun ne varastot on ikään kuin normalisoitu, niin se kehityskaari jatkuu ylöspäin. Eli niin jos katsoo tuosta analyytikoiden ennusteista, niin tälle vuodelle tosiaankin ei ennusta ollenkaan tuloskasvua. Se on myös yksi asia, minkä takia tämä ei ehkä näy myöskään niissä skannereissa, kun haetaan niitä kasvuyhtiöitä, niin liikevaihtokaan ei kasva tänä vuonna, vaikka se niin kuin periaatteessa on aika selkeä se tarina, että minkä takia se kasvaa tulevaisuudessa, kun niitä tulevaisuuden tilauksia on tässä lukittuna sinne niin valtava määrä tuleville vuosille. Eli käytössä miten mä itse olen toiminut tässä, niin periaatteessa en ole ostanut koko positiota tähän Mobileyhin, vaan ennemminkin ostan sanotaan näin vaikka, että 1/3 niin kuin tässä vaiheessa, ja tämän potentiaalin silleen, että ostan 1/3 myöhemmin, ja sitten se viimeinen 1/3 ostetaan vasta siinä vaiheessa, kun nähdään myös, että se kurssi menee ylöspäin. Eli sitten ollaan myös siellä niin kuin teknisen analyysin mukaisesti nousutrendissä ja ikään kuin tarina alkaa niin kuin konkretisoitumaan siellä taustalla. Ja tässä voi tosiaankin mennä pitkään ja tämä kurssi voi mennä vaikka alle $20, mutta ennemmin mä en olisi kovin huolissani siitä kurssin liikkeestä, koska kurssit saattaa tehdä hyvin epärationaalisia asioita hyvin lyhyellä aikavälillä ja niin kauan kuin se pitkän aikavälin fundamenttikeissä siellä taustalla jyllää ja voi hyvin, niin kurssilasku ennemminkin avaa ostopaikkoja mun näkemyksen mukaan. Mutta ehkä vielä lyhyt yhteenveto tästä keisistä, eli en käy uudestaan näitä kaikkia pointteja läpi, ne voi lukea tuosta slaidilta, mutta mun näkemyksen mukaan tässä on potentiaalisesti niin kuin hyvinkin mielenkiintoisen, houkuttelevan niin kuin tuottoriskisuhteen keissi. Eli jos mä itse niin kuin mietin mielessäni, niin mä näkisin suurin piirtein, niin kuin, kun mennään vuoteen 2028, niin yhtä suuren todennäköisyyden sille, että tästä on hävinnyt tästä yhtiön arvosta 50%, kun että tämä on noin kolminkertaistunut, sanotaan. Eli se on ikään kuin se tuottoriskisuhde, mitä mä itse tämän miellän mielessäni. Eli tässä voi hyvin hävitä rahaa, mutta jos mä löytäisin 10 tämmöistä samanlaista keissiä, niin mä uskoisin, että mä tekisin niillä oikein hyvää tuottoa. Eli tässä on paljon niin kuin tekijöitä, jotka voi viedä niin kuin oikeaan suuntaan. Toki tässä on joitain tekijöitä, jotka voi niin kuin crashaa tämän keissin, eli kaikki, tai siihen riskislaidiin on hyvä lisätä se, että kaikki yleiset riskit, mitä niin osakesijoittamiseen ja yritystoimintaan liittyy, niin on tietysti aina läsnä, mitä voi tapahtua. Sen lisäksi, mitä oli niitä spesifejä riskejä tunnistettu siinä. Ja tämä ei missään nimessä ole sijoitussuositus, mutta mä koitin nyt avata niin kuin fundakeissin kautta, että niin kuin miten mä itse lähestyn fundamenttianalyysiin. Eli ehkä se tärkeä slaidi oli se, ennen kuin mentiin tähän yhtiökeissiin, että miten mä tutustun näihin yhtiöihin. Ja koitin tässä avata kuitenkin suhteellisen lyhyesti sitä, niin kuin, mutta kuitenkin monipuolisella tavalla. Sä pyysit multa 5-10 minuutin fundakeissiä, ja mä ajattelin, että mä niin kuin saan tämän puristettua 20 minuuttia, mutta tästä taisi mennä pikkasen pidempään. Eli mahdollisesti jatkossa lyhyempi, mutta loppupeleissä, jotta tähän pääsee niin kuin yhtään sisään tähän keissiin, niin tätä lyhyemmäksi mä en saanut tätä. No kyllä sä mulle ainakin tämän myyt, mutta musta tuntuu, että mä oon siinä mielessä helppoa, että aina kun täällä käy kuka tahansa puhumassa jostain, niin mä aina ostan sen keissin, mitä se toinen kaveri on myymässä siellä. Mutta mitä mieltä siellä kameran toisella puolella ollaan? Oliko tässä sijoituskeississä mitään järkeä? Oliko tässä Fundamentals-klubissa mitään järkeä? Haluatteko lisää näitä? Haluatteko pidempiä, lyhyempiä? Kommentoikaa, pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja onko meillä enää mitään tähän loppuhetta? Itse asiassa semmoinen tärkeä lisäys, että sen takia oikeastaan toinkin tämän keissin tähän esittelyyn, että mä toivon kanssa katsojilta, jos teillä on mitään vasta-argumentteja, niin olisi tosi kiva kuulla tätä keissiä vastaan, koska itse näen tämän niin kuin hyvin positiivisen lasien läpi, koska olen tutustunut tähän keissiin paljon ja seurannut yhtiöä pitkään, mutta jos niin kuin löytyy jotain hyviä pointteja, niin olisi kiva kuulla niitä, jotta itse saisi sitä omaa innostumisen tasoa tähän keissiin liittyen vähän laskettua ja etenkin jos se löytyy jotain semmoisia
kaikkia asioita, mitä mä en ole ollenkaan itse huomannut, niin olisi kiva kuulla niistä. Mennään näillä ensi viikkoa, eikö vaan? Kyllä. All right, ensi viikko. Morjes. Ja toivotaan hyviä treidejä kuitenkin, vaikka ollaankin täällä Fundamentals Clubissa. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.